Seatti on pitänyt aika kovaa ääntä sisälle, niin sillähän on pakko tehdä jotain parannusta asiaa. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Automasan kanssa ja tuotteet on saatu sieltä. Elikkä laitetaan Seatin etuoviin tämmönen täydellinen CTK:n ovien eristyssarja, jossa tulee 2 oven eristystarpeet. Sarja sisältää 8 kappaletta tämmösiä Standard Pro-levyjä. Nää tulee suoraan peltipintaan. Sitten 2 kappaletta tämmösiä Elastic-levyjä. Ja nää tulee sitten ton Standard Proon päälle. Ja sitten tulee vielä 4 kappaletta tämmösiä Linefix-levyjä. Ja nää tulee sitten ovipahviin kiinni. Tällä setillä pitäisi tulla ovien vaimennuksesta sitten hyvä. Lähdetään tekemään. Homma aloitetaan ovipahvin irrotuksella. Ovipahvi olisi irrotettu ja kuten huomataan, niin siellä olisi jo vähän eristetty, mutta Seatti pitää sen verran kovaa ääntä, niin laitetaan sinne vähän lisää vielä. Eli täydellinen eristys tuolla paketilla mikä on. Puhdistetaan pinta huolellisesti ja leikataan tästä Standard Pro-matosta sopivan kokoisia palasia. Tää nyt tulee aika pienistä palasista, kun siellä on jo valmiiksi vähän toista mattoa pohjalla ja sitten on haastavia muotoja. Siinä olisi Standard Pro laitettu koko peltipintaa ja rullailtu tämmöisellä rullalla, niin varmasti pysyy ja on hyvä. Seuraava vaihe olisi tästä elastikista leikellä palasia ja laitella vähän sinne sun tänne tohon päälle. Elastikit olisi laitettu nyt Standard Proon päälle. Viimeisenä olisi Linefixin laitto ovipahvin sisäpuolelle. Linefixit olisi nyt laitettu sitten ovipahvin sisäpuolelle. Eiköhän se ainakin jotakin vaimenna. Sitten ovipahvi paikalleen ja kovaa ajo. Ovipahvi olisi nyt paikallaan ja ovi olisi eristetty nyt kunnolla, niin eiköhän sitä pääse ajeleen taas hiljaisemmissa merkeissä nyt Seatillakin. Ja muistakaa käydä kattoon Automasan valikoima. Sieltä löytyy kaikkea muutakin autotarviketta.